Hyvä. Sitä jää. Sealt käed niimoodi, suru ära. Just se on siellä. Se tulee sieltä. Voimakkaasti. Hyvä. Ja kättä. Vittu, tää on suunniteltu. Voimakkaasti. Kättä. Käsi vahelle saa toi. Se on tiukka. Se on tiukka. Viisi nollaakin. Reilu 3 minuuttia jäljellä. Hyvä. Hermanni kokeilet sä uudestaan. Se luulee, että se pitää hyödä. Hei, Hermanni hae sweeppiä, jos se luulee, niin se odottaa sitä, niin hae sweeppiä silloin. Ota nyt. Älä hae sitä. Ota lockdown ja tee spagaatti sweeppi. Matti on maa. Ja tuu sinne se kädellä on. Sun ottelu on. Ehdottomasti takaisin. Hyvä! Älä päästä mauttiin! Ota lockdowni siihen jalkaan, nyt pystyt kontrolloimaan. Ja kätä! Vitun hyvä, sä johdat. Älä turhaa höntyile, sä johdat. Mä summan. Oi! Tiukasti! Tulee!